Hyvää päivää, hyvät katselijat ja kuuntelijat myös. Kylmä Siberian ilma on tullut maahamme. Paikallani on tuuli 7 metriä sekunnissa ja pakkasta on 14,5 astetta. Sormet jäätyy hetkessä ja auto on kankea kuin mikäkin möhkäle. Edes 10 kilometrin ajo ei lämmitä autoa. Seuraavat 2 yötä ovat hyvin kylmiä, varsinkin lounaisessa Suomessa, muusta Suomesta puhumattakaan, jonne luvataan jotain yli 30 astetta pakkasta. Ja asuinpaikallani oli aamulla 12 astetta, mutta siitä asti on niin kuin tuuli yltynyt ja myös pakkanen noussut, joten tämä kylmä viima on aivan hirveä, koska pakkasta on tävere ja tuulta tävere, niin keli on se on kaamea, siis sanotaan ei niinkään liukas keli on, mutta vaatteita pitää olla runsaasti päällä.